ei vanhukin tule. Se on just jos kostaat, että sä voisit siellä alkaa. Nätisti. Vähän sollia. Pöly on siellä märkä. Eila, oliko tämä tänne ulkohuussiin? Joo, täällä on niin kyllä tää hommelta haiskattaa ja märkää tämä lattia. Tässä on toinen. Tuossa näkee, että siinä näyttäisi olevan kuivempaa, mutta läpi se on tuommoisia Vasta reikiä. näin pieni alue otettu irti. Täällä on näkee, että tuossa on tuommoista märkää, että joo. Tämä on semmoista lahua. Nämä joutuu uusiin kaikki, että tältäkin kohtaa. Joo. Mutta uskoisin, että ei aivan koko lattiaa tarvitse. Amen. Mutta me nähdään se sitten päivän päälle, mutta niin kuin täälläkin on sitten, täällä keittiön puolella on tämmöistä, että siellä kato, siinä on vasta laitettu ne lahon päälle. Joo. Vuosi sitten kun kävin, niin tää oli reikä vielä iso tossa. Oliko? Oli. Joo. Lahon päälle laitettu vaan nuo. Voi luku tuo on joo. Eikö mä sitä tuo, kun käy niin kauan läpi vetoa? Se lähtee sitä. Mulla löytyy värisestikin, ei se tarvitse noin värisesti. Pysyy ainakin. Näkee, että se on kastunut tämä levy ja siinä on hometta ja kaikkia tuommoista, että ne on vaihdettava varmasti sahamuhaakin. Niin, mistä me saa? Toivottavasti ei ole levinnyt. Kyllä täältä sahamuhia löytyy. Joo, hyvä. Toivottavasti ei ole levinnyt tänne. Näyttäisi, että ei ole, mutta ei sitä vielä tiedä. Joo, hyvä. Jos ei ole tullut tuolta keittiöstä. Niin. Niin Maikki sanoi, että se sieltä on valunut tänne. Joo, se ei. No niin. Siellä ovat Jumalan lapset työssä, talkootöissä. Lattialta puruja ottavat, jotka on huonoksi menneet. Ja Eila siinä kantaa ulos ja siinä kassu tuli vastaan ovella. Amen. No niin, että tämmöistä Herran työtä täällä tehdään. Jeesuksen nimessä. No niin, ja rompetta riittää kyllä. Ja niin tämän, laitetaanko tuokin tänne? Tuo kartta. Ikkunasta valo hienosti heijastaa. Valon säteet tulee sieltä. Pölyä. Oikein näkee, miten pöly lentää. No niin. Kato nyt, laitatko sä oikeaan paikkaan. Niin. Vielä vaan naapurin tontille vie. Rehellisyys pitää olla. Hyvä, amen. Ja miehet matkalla. Kahville ajateltiin tulla, kun ilmoitettiin, että olisi kahvitauko. Olisiko täällä nyt työmiehille? Ootteko jo kahviesta tehneet? No, sano sinä veli, että on ollut. Kyllä me olemme Kyllä, tehneet joo, kahvin. velitoista ollut. Oikein hyvin meni. Hyvä. Joo niin, sieltä tuli oikein. Ja sisko tuo sieltä lusikoita. Tässä on Ja 2 pojan väliin. 2 ja 3 todistajan kerran olemme tulleet siihen tulokseen, että Amen. voimme nauttia. Kahvit, joo. Mikä sä löysit sieltä? tuolla muurin, tuolla pannuhuoneessa oli. Joo. Maria tuo poraa konne, niin mä poraan reijät. Joo, se on sinne vessaan. Niin, mutta se tänne. Sinne. Pitää varmaan tätä suurentaa, eikö näin ollut? Tätä, jotta se asettuu oikeaan paikkaan, ettei likaiseksi tuu työtä. Niin reikeitä. Niin. Joo.
rakennustarkastajat paikalla. Tuleeko hyvää jälkeä? Tulee. Hyvä. Tuleehankin hyvän jälkeen. Tulee. No niin. Pitäähän ne olla tarkastajat aina. Älä tuo, anna vähän välillä näitä velvoja. Laita siihen maahan. Seinän laitan panna ennen. Siltähän se tulee seinällä. Holot näin. Ne putket Kyllä siinä. pahalta näyttää. Pahalta näyttää. Aivan happaintunut on. Hannu tutkii sieltä, mitä sieltä löytää. Löysitkö mitä? Eilistä päivää. Täällä on lukkeja. Nukkeja. Lukkeja. Pappa valo. Varo sormia. Niin keuhuu. Lusikoita vai Pitäis lutikoita? ottaa vielä tässä levyys. Jos otatpa taas sun kiinni. Minäpä otan kiinni. Koitapas mies ottaa kiinni. Annahan lentäviä mukia. Hyvä. Kiitos. Missä on tota? Toimiiko? Lisää vaan. No tuon kärsii ottaa pois. Terveisiä possuja. No. Otsi härässä. Miehiä. Perttu, siirrypä vähän. Siirryhän, kun miehiä tulee töihin. Miehiä tulee töihin. Niin. Ai, miten se putki jää? Ottaa pois sieltä. Tuohon sitten semmonen... Kattokaa miten on Tämä pannaan märkä se. katsokaa tuohon suoraan, eikä Kattokaa. mitään huorakappaleita. Kattokaa kun miten märkä se on. Ja sitten vielä, että menepäs Kerttu hakemaan tuon. Katon pitää olla rempsiä, ihmiset tykkää semmoista. Niin, No mutta nyt se me ju- Noi! kaikki on hyvin. Näitä säältä meillä ei ollut seurakunnassa jännitteitä, että siellä jokainen tekijä meni niin kauan. Testaus. Onko kaikki röövyt paikallaan? Onko kaikki? Loriseeko? Enää en näe vuotoja. Ei Ei yhtään ole vuotoja. näistäkään, kun se tuossa muistakin tuli. No niin, Näistä. Ei yhtään vuotoja. ei oo. Ei Katsotaan. oo. Mestari paikalla tutkii. Ei ole. Onko putkimies tehnyt kaikki? Missä kohti? Tästä. Siitä. No niin, jo löytyi. Ui. Oi. Nyt Meillä tuolla liimaa. Lakoputki meni poikki. otetaan irti se. Pitää kovan metelin.
Banaani on hyvä, kun yksin syö. Meinaatko, että se kestää? No, tässä tilanteessa on vaihtoehtoja hyvin vähän. Kaunis tuo kallio. Jäpäs kokeilee tuolta. Tuolla on toinen, trukoi. Tuolla on vielä Jees Ari. Näytänkö mä valuu? No, tuosta kohin. Okei. Tässä on pakoputki meillä mennyt poikki ja illan kämmössä yritetään korjata. Tämmönen on niinku täällä tää korjauspaja tässä Kuitijärven rannalla. Niin ei muuta kuin paljon kyllä tuettu auto ja yritetään, että saadaan tuo pakoputki, otetaan irti ja hitsataan sieltä taas sen takaisin paikalle. Yes. Toivottavasti ei mene kovin myöhässä. Sauna on kyllä nyt lämmitetään. Pääsee saunaan sen Niin jälkeen. pääsee sitten saunaan. Amen. Kiitos Jumalalle ja Karitsa. Amen. Elä, kun mullakin on tukka ja Eihän tämä tukkavilmi jo. kyllä se pitää olla vähän. No nyt on oikein lähizoomattu Kerttu, kun sillä on kaunis kampaus. Ja matto haettiin kostamuksesta. Hankelko yö ollut kyllä. Siinä on 3000. Kyllä se löysi jää. Siinä on 4. Kato, se jää Se jäisi tuoltakin auki. Joo. Ongelmia tulisi Ongelma tuosta. olkaa miten päin ajattelee. Ei vaikka miten tätä pyörittää nyt. Tästä ei saa sitä nyt. Kyllä se on tehtävä niin, että tuohon asti otetaan se mitta. Ja pannaan tuolla listalla se sitten. Listalla se tulee nähty siihen. Nyt Petri 58. 2 senttiä kutistunut. Ei, tätä ei saa, kun silloin ne putket ja Ei me rupii. kyllä me ei saa. Otetaan Se listat on vaan pakko pois. tätä myöten sitten Listat vaan pois. Se on pakko tätä myöten. Joo, ota tuota seinää myöten seuraava. Siellä on ne putket ja kaikki. Niin, kuule. Tarkkaa touhua. Joo. Tosta ei sormia leikkaa. Niin eikä tuota listaa leikkaa, kun katsoo. Tuo lista. Ja se on, kun mekin ollaan vähän jokailla sekatyömiehet, että me ei ole missään oikein hyviä ammattimiehiä. No ei se haittaa. En mä tätä kasvua tiedä, se on eri asia, mutta mä puhun itse. Kasvu. Niin. Mikä on homman nimi? Venytys. Venytys. Joo, veny. Pitääkö lattiaa venyttääkin? Venytetään matto suoraan. Ahaa. Nuottia. Nuottitelin tiellä. No niin, kyllä se siinä venyy. Hienoa. Kätsikö tulla tänne? On se kuilla hyvä. Ei olla tuolla.
Ei, nyt ei mahu tämä matto. Tää vähän on vejätystä. Saanko tää tiukemmalla sitä mattoa? Vejä peikkeistä. Ei mulla kohta tee korkkimassa tuossa tämmöisestä oviauksesta. Miten? No niin. Onko täällä joku alla? Oo. Onko naulakin? Katsotaanhan miten ne onnistuu. Pitääkö sieltä ota se lauta? Kerttukin meni avuksi. No niin. Pitäisikö ottaa sieltä vielä pois, niin nykäisesti tämä matto? Tänne viihin. Mun mielestä sitä pitäisi saada. Niin pitäisikin, mutta... No niin. Doi! Meneekö? Hannu laittaa kermavaahtoa tonne. Joo, vähän uretaan. Niin. Joo. Joko kermavaahto loppu? Joo, se yksi törppö meni. On se vielä vähän. Pitääkö sinnekin laittaa kermavaahto? Vähän kermavaahto. Joo. Tää on nyt tätä Luusalmen remonttia. Pitääkö sinnekin laittaa kermavaahto? Vähän kermavaahto. Joo. Tää on nyt tätä Luusalmen remonttia. Meillä päin kyllä tuo kermavaahto laitettiin kakun päälle, mutta täällä se laitetaan kynnysten alle. Ja ei kun lisää. Luulisi pysyvän putki paikallaan nyt. Syö, maista sitä. Se lipa ylös. Tämä. Ei sen. Se, minkä mä leikkasin. Tähän? Sen. Joo. Ja sitten. Mistä se ottaa kiinni? No joo, se on, antaa olla ensin siihen. Vielä vähän se saa tuo tänne, jos se on. Joo. Jaakobin ja meidän Jumalamme, Herra, kiitos tästä armon päivästä. Kiitos tästä hetkestä, jonka saamme jälleen Isän Jeesuksen nimessä teitä lähestyä, Herra. Herra, me saamme kaikki tuoda teille ajatukset, sydämen ajatukset, sydämen tuskat ja sydämen ilot, Herra. Herra, kiitos siitä, että saimme rakentua täällä näinä päivinä, Herra. Niin itse kuin saimme rakentaakin ja korjata täällä paikkoja ja puhua Jumalan sanaa, julistaa, Herra. Ja saimme yhdessä rakentua, Herra. Kiitos tästä reissusta tänne asti. Herra, siunaa vielä matkamme jälleen tuonne Tullin ja Suomen puolelle ja Suomen puolellakin, Herra, siunaa ja varjelet tulevat päivät, Isä Jeesuksen nimessä tulemuksesi viipyy. Kiitos tästä ajasta, minkä saimme täällä olla. Siunaa, että halleluja, kunnia, valtavat herätykset, Herra. Hengen tuulet, hengen tuulet. Jeesuksen nimessä, Jeesuksen nimessä. Herra, täällä on sotilasi saanut Jeesuksen nimessä. Anna herätys, Herra. Herra, vastaa meille. Anna tulesi tänne. Jeesuksen nimessä. Anna meille kuitenkin aloinkin julistaa tätä veren evankeliumia, Herra. Ja täytä, Herra, tulellasi uskovat täällä. Jeesuksen nimessä. Aamen. Amen. Aika myös. Tämmöstä, mitä sattuu?
Tämmöistäkin sattuu, että rengas menee, räjähtää monesta kohti. Ihan niin kuin puukolaispisteeltä. Joo, ja vielä tällä kielletyllä alueella, tällä tulli, ei kenenkään maalla, mihin ei saa pysähtyä. Joo. Ei se, mitä meidän isä omistaa tämän kuitenkin. Tuossa on mutteet, ei passaa. Nyt alla laulaa. Lauletaan lapsen kanssa. Montako näitä piti tehdä? 40. No ainakin, ja saa tehdä niin paljon kuin leipää riittää. Puolessa välissä ollaan. Joo. Joo. Hyvä. Ei. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 8. 14. Eikö yhteensä? 40 syöjää tulee aina. Niin? Niin. Mutta onko tässä 40? Ei ole vielä 40 siinä. Tuollakin on lisää. Täällä on lisää, joo. Onkohan tää nyt hei se hääateria siellä taivaassa? On. Joo. Ja lisää saa. Lisää saa. Niin. Kuka saa kunnian? Käydä ensimmäisenä. Meepäs sinä Eikö kymppi uutisten kevennyksiä? Miehet tekemässä vessaa Missä miehiä? Mä en näe yhtään. Luusalmella. Katsopas tänne päin, niin mies näkyy. Toivat juuskini taivasta päin. Vihan liekit pois sammuvat siellä, kun me katsomme vapahtajan. Ja hän johtaa vikaidalla tiellä. Рождается, песня том, кто счастье нам дает. А тебе поют сады весенние, трепют звонким. No niin. Herran sotilas. No niin. Eikö sä oot? И вообще, я говорю, еще бы немножко, еще бы больше, допустим, дней, так, наверное, тут бы научились разговаривать. Kyllä se päälle meni. Nyt se meni. Ah. Mä annan pojalle, niin se piti. Entäs menneekös päälle, kun minä lein? No niin. Kerttu täällä teki ateria. Bravo. Onko nämä kaikki Veeran lapsenlapsia? Ei nämä ole Veeran, nämä ovat Iiran. Iiran, joo. Minjan sisko. Aha, joo. Veeran Minjan sisko. Joo. Se on kaksoset. Kaksoset on.
Ne oli kesällä leirillä. Asta интересно, все, я себе Давай, Саша, поставь. Hienosti. Joo. Aa. Ala heittää Kerttu perässä. Volttia, volttia. Niin, volttia, volttia vaan. Minä. Bravo! Kärrynpyörä sitten vielä. Niin. Joo. No niin, saapa tollain vielä sitten, hei. Kärrynpyörä vielä sitten. Ei ole. Sasha. Vaan. Joo, Ai joo. Vaan sitten näistä voi tehdä tohtori, kun laittaa keittiöön. Kuinka monta se kassi?